Aika huonot. Aika tyhmät. Hyvää päivää, pojat. Onkohan tuo teräsmies? Teräsmies. Mä luin teräsmiestä just niin töissä. Mikä teräsmies? Tää on iisisti hervantava. Niin, ihan tota on ne katkos. Te haluatte saalistajat hengillä, vai? Mä oon muuten kuulin, että sä oot töissä. Kyllä. Jatka vaan. No niin, sanoks mä? Jatkan siitä. Joo. Vittu perkele. Vittu rumo. Vittu huono homma. Huonoin pano ikinä. Joo. Mä tota noin, ne siivoo vieläkin sen aivoja tuota. Pikkataan. Ota uudestaan mä. Action. Lesteri, mulla on kovia uutisia. No mitä, kerro heti! Ville Lähde on kuulemma hetero. Hei, se on paljon, mä tiedän sen. Se on paljon. Haistetaan. Vitun asiaa sulla sinne. Pontikka asiaa, milloin peräronkka tai enää koko... Ei pelvetti, kun meni vituksi. Mä pari päivää sitten tapasin sen ja sanoin silleen, että... Marjes! Mä rakastan sua ikuisesti, vittu! Siis mitä tarkoitan? Hei! Ha? Marjes! Marjes! Mä näytän sulle yhden jutun. Mikä? Kohta näet! Sä oot tehnyt jo ihan tarpeeksi. Oliko se oikein? Joo, oli. Joo. Sitten sun piti vaan kuvailla niitä juttuja, mitä sä oot joutunut tekemään. Niin. Sitä kustaa niin, on sitä kustajaa. Niin, mun on pakko toimia nyt, kun sä luulet, että mä oon siellä kidutuskammiossa. Mä unohdin. Soitapa meille jotain! Soitaks? Haluatko sä soittaa? Mä naurasin. Mä koko ajan nauroinkin. Action! Ihan väärää kyllä. Mitä olet sanonut, että Sami, minä rakastan sinua ikuisesti? Mistä sinä tiedät? No, mä tiedän. Action! Mä jätin työhakemuksen. Hei, poika, joka ei ole naisille. Mulla on pakko kokeilla. Ai. Sä oot tänään kuuma. Se oli äsken Nildutsen perseessä. Mä oon sitä paitsi säätänyt tän paikan ilmastoinnin. Joo, ja jonkinnäköistä pientä hienosäätöä siinä kyllä olisi. Mut sä halusit viileen menomesta. Tää oli muuten aika saatana. Ja jonkinnäköistä pientä hienosäätöä tässä olisi. Mitä? Täällä on aika kylmä. Sä halusit viileen menomestan. Mä pelkään sun. Yes. Vittu. No joo, vittu. Pampanen. Otatko kaikilla mausteilla? Kaa, mä sieltä siinä oli kaikki mausteet. Menikö se purkki? Sitten teidän kimppuun hyökätään. Mitä vittu, en mä halua kuolla. Aivan. Mitä vittu, en mä halua kuolla. Ei tää niin mennyt. Ja vittu hyvätä. Älä nyt hätäily, kato. Mitä te tiedätte, että...
Mitä vittu? Tää on huono suunnitelma, ei tänne. Mitä toi on huono, toi on huono, No niin, rolling, rolling. Te näette. Loistava suunnitelma. Mä oonkin halunnut päästä sitä Lesterin kylmästä. Mä tulen ihan lasittunut katse, toi tuijottaa jokin ton. Loistava suunnitelma. Hämää. No, se oli, siinä oli jo ihan hyviä juttuja. Vittu mikään persereikä! Vittu mä tapaan sun! Alku kuolee tänne! Sen kuolee satana paskus ihmisen kuolee. Ja sen kuolee, niin sitten ei kyllä tapita. Hyvä! Noni! Mitä sä voit kuolee? Mitä sä voit kuolee? Vasta. Koska? Huomenna aamu. Huomenna. Miksi sä aloitit mun pitää sanoa, että koska ja missä? Koska. Koska? Mistä? Joo. Okei. Huomenna aamulla. Huomenna aamulla niitä tulee. Sitten noin. Koska? Loistava suunnitelma. Mä oonkin odottanut heti. Taksi. Ah, mikä loistava suunnitelma. Mä oonkin odottanut hetkeä, että mä pääsen siitä puutarhavitusta ero. Mä en muista enää yhtään mitään. Puutarhavitusta. Mä yritin peistää täällä. No niin. Ei päästä kuvaa, kun toinen yrittää keksiä vivouksia. Ah, mikä loistava suunnitelma. Mä oonkin odottanut hetkeä, että mä pääsen sitä konttihommasta ero. Toi on kyllä hyvä. Joten sen kunniaksi ajattelin nostaa tämän. Yes. Tämä oli hyvin alku, kyllä niinku olisi ollut hyvää settiä. Ja viime. Okei. Mitä se teki? Toi liukasta. Se on vähän liukasta toi veri. Tää liukasta kuva on. You ignorant fuck. Ei toi oo mikään potka. Niin. Niin kun saa. Joo. Käy. Yes! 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 Kamera saa ainakin osansa. Suoraan silmään. Mut sä voit joutua ongelmiin hallituksen kanssa. En joo. En missään tapauksessa. Mä oon ainut kaveri tässä kylässä. Vitu Harlini, voi saatana! Ei! Matti panee puut. On tää joku toinen kuva. Hyvä Renni. Renni hoittaa. N, Y, P, nyt. Mitä? Mä kuuntelin ihan hyvin ohjeet. No niin. Okei, okay. And action. And y homo nyt. Kerros nyt Ville, miksi sä teit? I'm so fucking funny. Oi saatana! Se oli ihan vitu hyvä mitä... Tartta! Oh
tulevaisuusauto ei edes käynnisty vittu ekalla. Vähän iljettävän näköisesti, oikeesti. No hyvä oli. No niin, niin. Kävelepä. Homo, homo, homo. Ne on hitteri. Tää on hienosti rajattu. Onko? Oh. Tää on niinku täällä puolella. Niin. Kuule, että saat pullia kohta perse. Ei täällä tämmösiä painoimmat käyttöisiä dildoja, joilla on pyörimistä, jos noin 16 000 minuuttia. Kokeillaan vaan näitä. I like this one. Tää ei oikein katsoja tiedä, niinku rakastaisko vai vihaisko sitä. Se on semmonen vähän semmonen välimalli. Joo. Tykkään ne pittu saat se valmis. Ja kerro Atto, et sä oot ollu 4 päivää kännissä. En oo tosiaan, nää on ihan hulluja, villejä hukuja. Vaikee wind. Black wind. Ammutsää sitä tyttää puutolla. Tää on vähän niinku pelleilyä koko homma. Niin on. Sä olet tuo vitu porhoa. George ja Tiina. Niinku Jore. Kaide ja Jore. Ei, mutta kato ku... Hei, meitä loppu nyt kaljeni. Joore. Niin, joku pitäisi lähteä ihan kyllä. Lopuksi. Hemma on edes aloitettu kuvauksia. Ei niin. Mitä haittaa? Mutta kuka voi ajaa noita? Toi ei osaa ajaa, toi ei osaa Andrista, mutta ei uskalla edes. Ongelmia kuvauspaikalla. Okei, kaljalla. Mitkä käymme kaljalla loppuun. Okei, Anna. Miksä näet näitä teidän? Nyt raiskataan! Yes, yes, yes! Mitä? Raiskataan! Raiskataan! Yes, yes! Ai vittu, tää pitää suunnitelluttaa! Niin on, se pitäis vaan! Se on kyllä. Hyvä niin. Missä pitussa se perhupalo? Hei, Anne, tietäisitkö sä, missä se perhupalo? Mä en tiedä. Oh, mitä on täällä? Älä ne kuvaa. No näytän.
Bitch better have my money. Vittu mä tiedän, että sä myit eilen persettä 300. Vittu tilitit vaan satasen. No niin, jatketaan myös kuvauksia. Okei, okay, jatketaan. Perään samanlainen kuin Hermannahurjissa se tota niin lintu lentää kun se ampuu, niin tähän tämmönen se puhuu, kun se ampuu, niin juoksee karmi. No, no, eiköhän se teiltä onnistu, se pelästi. No niin, käy! Jii! Jii! No niin, ja juokse pois sieltä. Ihan tee kun kokonaan pois sieltä piiloon. Tänne näin. Tonne näin. Mene tonne. Miksi? Tää on varsinainen ruuhka. Kuulat sä kovaa? Tapelkaa, joo, hyvä. Pieni kaal. Ei jätkät jumalat hallitus, jotka! Ja tänään on sunnuntai. Ja vittu ei mitään muuta kuin viinaa vaan naamaa ja vittu hello. Mitä vittu? Kukas ton vittu muutenkaan? No men vittu siitä kuvasta. Ja perse karvoja korvissaan. Mats Helge on hukkari, homo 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 homo. Villekin on homo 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 homo. Matin kanssa homo ja homo ja homo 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 homo. Matti on H niin kuin homo.